No niin. Tiedättekö, että Harry Potter on... Tiedättekö, että Harry Potter on minun Harry? Eikä hankkitaan kannattaa yhtään kohdalla. No ei, mulla on 3. Yksi maa Tää ei oo sisorellitys tää vallakoos. Tää on eri. eikö tohon tullut lukemista? Ei. Eikö? Mä haluan. Kurtaima. Niin, se ei jotenkin meidän puolella ei saa. Nyt tulee beta-versio, mulle tulee kunnon. Elikkä tää on epistä tää elämä, eikö? Ei oo. Meillä on 5/10. Nyt mennään huhtikuussiin. Ai mitä? Joo. Onks noi kaikki muuten elokuvat englanniksi? Joo. Kaikki tulee uutinen vaaleana. Mikä? Vaaleana. Ai. Tää on Moana. Mikä se on? Kopi. Se on se Frozen. Voimii. Joo, sitä on tarkoitettu. Kopi on kenttää. Mä uskon. Viitiset. Ei oota. Ai toi on Doctor Stone. Oi. Liian. Otetaan vaan tää. Liian se. Ei pistä katsomaan. Ei niin. Niin se. Pidä ees minä ton Frozeniin. Frozen! Frozen on paska video. Pyöräilis menee vaan fanittaa. Ei Frozen, kuka nyt sitä vanittaisi. Moi. Aivan liian paska se Frozen. Frozen niin paska. Moi. Frozen on ihan älyttömän paska. No Ja viime niin. katso, mä sain päivässä katsoa 20 kertaa. Me vielä fanittaa sitä. Ei mä oikeesti puoli. Mä oon tuolla. Joo, Frozen on paska. oikein. Mä oon nähnyt se Frozen noin 5 kertaa siitä. Oiks se niin paska, että mä vaan oksennuks mä näin videosta sen aamuun enää. Kuka sen sano? Frozen. Eikö se enää sano siellä paskaa video? Mitä Frozen? Ei oo. Vanitaanko ne siitä? Joo. Haista paska. Tapa ittees. Maksa 1 000 000. Hiljaa. Löytyy. Hiljaa. Au. Koska sä oot tyhmä. Ei vaan koska sä oot huono. Koska sä oot tyhmä. Turva kiite. Niin, Kuinka paljon lakkuu? innoin tähän matsiikaan. Noin paljon. Mulla on 18. Milloin tää tulee? Milloin tää tuli? Piti vaan odottaakin kauan. Siis tää popcorn time on niin hyvä. Ottakaa nyt itse. Monta oikein popcorn. Tossa ei eikä tää valmis. Tää kato, kun lähetään mun tankskirjeitä. Varmaan siitä, että tää saa voittaa. Tää tarkoitti tätä. Mutta helppo.
monta. Se ei ole liikaa tässä kentässä. Nyt jätki voisi tappaa. Mä katson, että pitäis mun yhä maksaa kaikkea. Kaikki menot. Tää otsit noin. Jaa, eikä oo. Pian tää. Taas oikein. Ihan paas. Mä yritän vielä. Eiks toi? Mä yritän. Eiks toi oikein? Kiva jälleen kerran kuolema. Täällä kuolee liian nopeasti. Melkein putkeen kuolin kahdesti. Ai siis pitää painaa tätä. Sitten on vetä sillä lailla. Ai mun sormi. Pitää painaa tätä. Miksi mä en nosta peliä? Pidä mun puolelta. Tää on niin hyvä jätkä. Pidä mun puolelta ja laita siihen vähän pienemmälle aralle. No niin, nyt me saisin kokonaan vaosta. No niin, sieltä tulikin tuhottu. Mun mielestä. Nyt se näköjään tuhoutukin. Tuhoutu. Mikä sun ihme jäiskuoli? Miksi mä en pidä katsotaan joksikin katsomaan? Muutenkin kuolla. Eikä jos mitään löytynyt. 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja no niin, thanks jälleen. Niin superisku käyttää. Teen nyt. On tuo jätkä siis jäädyttää. Tietää, että se vittu. Ostamaan. Noin kiusaa tota. Ai Harry Potteriin. Onko toi se, mistä on se ihme peli kavilmilla? Tästä on pelikin. Ai onko ne siellä puistossa? Ai se. Joo. Juu, sen mä tiedän. Filmillä on se. Mitä muut juoksin pakoon? No tuolla tuulee. Niin ehkä sen Vai takia. tuolta tulee Voldemort sinne kuollon syölle. Noin menee ohi putkeen oli. Onks toi se taikuinen maailma? Onks toikin taikuinen? Ei. Koska oli mentiin. No. Se menee tonne tuolla Voldemort kuollon syölle. Onhan me siellä taisi olla kuollon syölle. Mä tiedän tuon filmin on toi. Tuolla tulee ne aamut. Tuo on Hautsi. kuollon syöllä. No koalan syöjä. Niin. Ne syö harvon sieluille. Ne syö sieluille. Hei, kuuleeko tuon koulukiusaaja? Se ei oo koulussa. No kiusaaja, kuuleeko se? Niin. Se ansaitsee kuolema. Ei se nyt aivan tota ansaitse. Tota ei ole. Minkä mä kattoo vaan noita. Ei noita. Mä en oo siinä vielä päästä. Tuli niin kiva nähdä toi video. Onko sä et saa nää? Miten tuolle käy? Sitä pätki aivan puolella. liikaa. Joo, toikin on koulu. Siellä pyllypahkas näköjään. Toi toinen tyyppi. Hei, Ei.
Mä oon pelottua peliä. Siirtelee Tää sitä pätkää vaan liikaa. Mä en voi liikkua enkä skuja. Apua, apua. Tää pätkii aivan liikaa. Mä voin tehdä mitään. Apua. Mä häivitän sit koko pelistä. Koko pelistä. Vaihdisin. Mitä noin? Varmaan vai mitä? Kuka toi on? En mä tiedä. Niin se olisi. Se toi. Onks toi Matuhan toi? Mennään vaikkapa Karpatioon. Tykkää Harry Potterista, ainakin siitä videosta. Harry Potter on liian kiva peli ja video. GTA. On niin hyvä väri. Kukaan ei tiedä, hei, siksi että 5-vuotiaana on niin pelannut GTAta. Siinä pelataan GTAta. Nyt veneen kyytiin mennään. Kuka? Ei oo pilve. Mitäköhän toi tekee? Se zombi. Koska mun mielestä kelissä on zombi. Eikä toi pello olikaan. Tietääkö noita tuo taikuri? Tietää. Jos ei siitä asti, kun toi annettiin. Häh? Todettiin, että meillä ei oo nettiä. Vai mitä? Mä otin netin vaikka sit. Niin. Ei mitään peräistä sitten. Nyt video loppu tähän asti. No niin.